Tervetuloa tähän KTP Maarianhaminan IFK välisen ottelun lehdistötilaisuuteen. Maarianhaminan valmentaja ei ainakaan vielä näy paikalla. Katsotaan, ehtiikö Jimmy Vari tänne, mutta KTPn päävalmentaja Juha Malinen tässä on. 0-2 ottelun lopputulos ja aika nopeasti se sitten kuitenkin ratkesi. Nyt on tietysti tässä kauden päätöstunnelmatkin päällä, mutta varmaan jotakin tästä ottelusta voisit kertoa, että kuinka siinä nyt näin sitten kävi. Niin kyllä, mä voin kertoa ja vastata kysymyksiin, että mutta se niin kuitenkin tällä tää on aika herkkä hetki. Niin parempi ehkä kuitenkin jättää jotakin sanomatta tässä vaiheessa, mutta tämän valitan parhaamme yritimme tehdä, että jos mä ajattelen omaa roolia, niin mut hankittiin tänne, koska täällä haluttiin joukkueen henki se yrittelijäksi ja positiiviseksi ja sitten sitä kautta tulos paremmaksi. Ja mä valmentajana kannan vastuun, että jos mä voin ottaa kaiken paineen ja kaiken vastuun kyllä tästä, että siis missään vaiheessa en saanut semmoista kokoonpanoa, semmoista tapaa tuohon joukkueeseen, millä tavalla tästä olisi tullut voittanut joukkue. Et se on niinku täydellinen epäonnistuminenhan se on. On, mutta sen takana on kyllä paljon sitten muitakin asioita, mutta että 2 kuukautta mä tulin tänne, jätin omat tehtäväni ja olen aamusta iltaa ollut pelkästään KTP ja Kotkan puolesta toimimassa ja panin itteni peliin ja panin oman kokemukseni peliin, kaiken tietotaitoni peliin, yritin tehdä valmentajien kanssa yhteistyötä ja joka päivä, joka aamu ilolla tulin töihin ja uskottiin jatkuvasti, että tästä löytyy se ratkaisu, mutta yhtään 90 minuuttista ei pystytty pelaamaan, joka olisi ollut tasapainoinen ja voittavaa jalkapalloa. Ei yhtään. Tämän ottelun tavallaan niin kuin siinä oli yritystä ja eväitä tulla siihen peliin mukaan, mutta vähän nopeasti se karkas se tuonne käsistä. Niinpä. Eli ottelun valmistautuminen taas meidän näkökulmasta oli maksimaalisen hyvä. Että me oltiin pantu kaikki samaan koriin ja parhaat pelaajat ja selkeä pelitaktiikka, aikaa ihan tarpeeksi. Mutta mitään musertavaa yllätystä ei tapahtunut. Me pyrittiin pelaamaan pelikirjan mukaan, mutta siellä tuli virheet. Siellä tuli yllättäviä pallonmenetyksiä, syöttöhasseja, joita ei vaan pitäisi tulla. Ei ollut niin kovin paineistettu, että voisi sanoa, että oli liian vaikea paikka, että oltiin tehty joku liian vaikea menetelmä, millä tuolla mennään, mutta ei liian helppoja menetyksiä. Sitten tämä ensimmäisen puolen se alun paine kääntyi siihen, että vastustaja pääsi riistämään pallot liian varhaisessa vaiheessa ja sitten he pääsivät painamaan meitä. Ja sehän ei ollut ollenkaan suunnitelma. Se, mihin minun käsitykseni mukaan se kaatui, niin oli nimenomaan se, että voittavan joukkojen pitää päästä vastustajan puolustuksen selustaan. Ja jos vastustaja painaa, niin sinne pitää mennä yksinkertaisesti. Jos vastustaja antaa tilaa, sinne mennään erilaisten kombinaatioiden kautta. Nyt me jäätiin välimaastoon. Toisella puolella oli tarkoitus, niin kuin, vielä kun viimeisen kerran pystyy joukkoille vaikuttaa asioista, niin puhuttiin nimenomaan siitä, että se pitää yksinkertaisemmilla vaihtoehdolla päästä selustaan ja jos siellä menetetään pallo, niin sitten vaan painia. Silloin ei tarvitse niinku vastahyökkäyksiä miettiä. Ja toinen puoli, joka oli, niinku, kyllä me miehekkäästi oikeasti yritettiin, se on noin 75 minuuttia pelistä, niin yritettiin saada laukauksia ja keskityksiä ja läpimurtautumisia. Että sinänsä sä olet oikeassa siinä mun mielestä, että siinä oli paljon hyvää, mutta me ei pystytty kitkemään tässäkään pelissä niitä meidän heikkouksia pois. Oliko Maarianhamina jotenkin erityisen hyvin valmistautunut, että Tuko tietysti pääsi parin kertaan käyttämään ne paikat hyväkseen, mitä tuli? No siis en mä halua mitenkään dissata ketään, mutta Maarianhamina on aika hyviä pelaajia. Onko kysymyksiä? Juhakin näyttää vetäytyneen sinne, ettei taida olla ihan työtehtävissä nyt vai? Timo. Mä mielellään vastaan. Mä en varmaan kovin kauan tässä ole, mutta kyllä mä mielellään vastaan kaikkeen. Ei tässä oikeastaan.
jos näin, niin mä luulen, että täälläkin vähän on semmoinen niin kuin analyysin paikka tällä hetkellä, niin päästään sut jatkamaan. Niin, no ei mulla mitään jatkoa nyt, että mun jatkot on loppu. Ja kyllä mulla jäi paska fiilis. Että mä näen, että kaupunki hengittää jalkapalloa. Ja tavoitteet on niin kuin korkeat ja odotukset on korkeat, mutta vaikka tämä nyt tähän peliin ei liity, niin mä toivon, että löytyy ratkaisuja, millä tavalla seura vieläkin pääsi ottaa askelia eteenpäin. Että tämä on helvetin raskasta varmasti niin kuin seurassa olijoille ja tässä ympärissä kannattajille, että tämä niin kuin jatkuvasti noustaanko, tiputaanko. Mä toivon, että siihen löytyy ratkaisuja. Mä jopa niin kuin näen valoa siellä, kun mitä on ihmisten kanssa keskustellut, niin siellä saattaa olla mahdollisuuksia siihen, mutta tämmöinen on raskasta, koska tämä yleensä aiheuttaa sitten sen, että kaikki murenee, kaikki joudutaan aloittaa nollasta ja yleensä sitten vähänkin menestyneet pelaajat, niin ne löytää työpaikan jostakin muualta ja sitten se on taas niin kuin uusi ideologia, uusi tekemisen tapa, että olen niin paljon tavannut kotkalaisia tuolla kaupungilla ja kävelylenkillä ja rantamaisemissa ja marketeissa ja kaupoissa. Ja niin kuin aidosti niin kuin ajatellaan tätä asiaa. Mä en missään koskaan törmännyt semmoisen. En ikinä. Tämähän on se, että tämän kaupungin erikoisuus, kun tämä on niitä harvoja suomalaisia kaupunkeja, joissa jääkiekko ei ole se ykköslaji. Ja se tekee sen, että ihmiset puhuu tuolla... Niin kuin sanoit, niin ihmiset elävät sitä jalkapalloa. Mutta se on iso ja raskas asia nykypäivänä sillä, että niin kuin kaikki varat toimintaan tulee sadoista eri lähteistä. Että nyt jos katsotaan Veikkausliigaa, niin Veikkausliigan 6 parasta joukkoa, että ne kaikilla on yksi iso omistaja. Ja se helpottaa huomattavasti sitä elämistä. Ja 10 vuotta sitten niillä kaikilla ei ollut sitä. Nämä on tämmöisiä. Toivottavasti se Veikkausliigapaikka tulee ja yhä vahvemmalle KTP:lle. Kiitoksia. Sitä me voimme toivoa ja kiitokset Juha Malinen tästä. Kiitos myös teille, hyvät katsojat. Tässä oli tämänkertainen KTP IFK Mariehamn-ottelun jälkeinen lehdistötilaisuus. Jimmy Varjaheimen nyt ehtineet tähän saada, mutta ei sille mahda mitään. Onnittelut Mariehamnille jatkokarsintaan pääsystä ja kiitokset myös tästä kaudesta.